Morjesta. Nyt jatketaan taas tän luukun parissa. Elikkä mä sain tän viimeksi tähän kuntoon. Aika rajun näköinen se on vielä, mutta sillä nyt ei oo mitään merkitystä tässä vaiheessa. Mä otan tuossa tasoittelen kun ehdi. Mutta nyt kun tämä oli vetänyt vähän kieroon, niin kuin tuosta varmaan äsken näin, että se on vetänyt näin kieroon tämä luukku, eli se on tämmöinen noin sentin sisään noista kulmista. No siis tuohan nyt ei niinku hirveästi haittaa, mutta nyt kun mä kiristän tätä luukkua tai lukkoa kiristän lukkoa tätä niin se menisi tiukemmalle, niin nämä kahdet ottaa tätä nyt vastaan. Eli tämä nyt on maksimikireys, mitä tämän saa nyt tällä hetkellä laitettua. Et siinä on semmonen probleema. No käydään nyt kattoo sisältä. Mä ton tiivisten tosta tosiaan jo nyppäsin pois. Sitten tässä tuli semmonenkin jännä homma. Elikkä kaikki nämä, minkä tää tuo tiiviste painetaan tämä. Tässä on nuo 2 peltiä tuossa pokkauksessa. Niin nämä oli kaikki vääntynyt tuonne ulospäin. Ja ne oli kaikki niinku täällä huomattavasti niinku ulospäin vääntyneenä. Mä noin sentin jo voin taivuttaa, niin kuin näkyykin tätä näin, niin mä jonkun sentin verran jo voin taivuttaa näitä näin sisäänpäin, joka reunaa tuolta. Tää on sillä pastulla vaan melkoinen voima kyllä. Jotenkin hankala edes uskoa, että miten se noin voi tehdä. Tässä voi olla lukua lähtenyt tonkin takia ihan mukavasti jo. En tiedä. Kai mä tommosta oon huomannut. Viimeksi mä tämän 2 vuotta sitten nää kävin läpi. Oho, eihän tämä mene kiinnikään enää. No niin. Käydään katsoa sisältä. Eli nyt kun tuo luukku on vääntynyt noin. Vääntynyt kieroon, tai sehän oli kyllä aikaisemminkin. Mutta nyt se on entistä pahempi. Saataisiko me tänne vaan tuolta? No niin. Eli täällä näkyy tämä rako. Se kuuluu tuommoista noin 1,5 senttistä tai jotakin. Täällä on jotenkin liian rajukin tämä rako tulee jostain syystä. Sitten kun mennään tänne alaspäin. Tuolla ei ole niinku käytännössä mitään rakoa enää. Elikkä mä joudun täältä sipasta nyt palan pois. Että mä saan tänne ton tiivisteen laitettua. Sen takia kun tuo luukku on niin kierrossa. Se on muuten kohtuu hyvä. Mutta justiin nämä päädyttää täällä näin, niin kuin tostakin näkyy. Niin. Tuolla on vaan liian vähän rakoa tuolla noin. Niin sen takia tätä luukkua ei saa tiukemmalle. Elikkäs tässä olisi nyt seuraavana operaationa rälläköä tuota kulmia tuolta. Tai jota rakoa tuolta vähän isommaksi. Että me saadaan tuo tiiviste tonne paikoilleen. Jatketaan nyt sillä sitten ja katsotaan jos saataisiin tuotosta tehtyä. No niin. Nyt on kuulkaas rälläköity. Rälläkkä laulanut. Iloisesti. Tuosta aika paljon lähti kun kattoo niin. Ja nyt se olisi niinku aika lähelle hyvä. Huom aika lähelle. Ja mä nyt tänne pistän erilaisen tiivisteen. Eli mun on tästä alkuperäinen. Mutta tuo on niin huonossa kunnossa jo, että mä kävin Bildemasta hakemassa ihan tämmöstä yleismallin tiivistettä. Tämä on mennyt vähän tämmöiseksi huonoksi jo, niin
kokeillaan nyt tämmöstä laittaa ja mullahan on tuolla, mä tätä mittasin, niin mulla on niinku tästä kohdasta alaspäin ja mennään tänne ja tänne kohtaan, niin siellä on noin sentin välys. Sitten kun mennään tästä kohdasta ylöspäin, niin tuolla on joku 1,5 senttiä ja sitten on vähän enemmänkin jossain kohtaa. Niin mä päädyin semmoiseen ratkaisuun, että mä käytän tätä letkua tuolla sisällä. Eikä täällä on tommonen reikä täällä tiivisteen sisällä. Mä pistän tämän tänne. Niin jäykistämään tää näin. Ylhäältä. Et se ei mene tätä niin enempää kasaa kovin helposti. Ja mä mittasin, niin se on se 1,5 senttiä, just kun mä näin laitan. Suurin piirtein. Niin se pitäisi olla justiin hyvä. Katsotaan nyt miten tää toimii, mutta no, saa nähdä. No tosiaan nyt pitäisi lähteä vaan testaamaan, että onnistuuko tää systeemi vai eikö onnistunut. No tosiaan rajusti tätä piti taidella tätä peltiä tästä, kun se oli vissiin passosta vaan vääntynyt tuo pokkaus melkein joka kohdasta. Tää on kyllä erikoista. Tää on siinä passossa vaan aika paljon voimaa. No niin, kyllä oli kova homma tässä. Kovaa työmaa. Just sai sen kiinni. Nyt on hyvän näköinen. Tulikin parempi kuin mitä mä ajattelin. Yllättävän kova työmaa oli taas tässä. Ja täältä se nyt näyttää. Ei tää nyt ihan ehkä niin hienoa kuin tuo vanha. Jos tuo olisi hyvä kuntoinen tuo vanha, niin ei tää ehkä ihan niin hienon näköinen ole, mutta kyllä se nyt menee. Hyvä kun tää ei ole tulkoon kohta aivan pilalla tossa noin. Mä tää saumakohan tuonne ylös nyt päätin jättää ja toinen tosiaan laitan tuo letkua sisälle. Tuohon yläosaan, mikä oli vähän väljempi. Niin. Mä tuohon välillä laitan vielä multibondia tai jotakin, niin saan ton tiiviiksi. Mutta joo, nyt mä tosiaan nämä siivosin, kävin läpi kaikki nämä tiivistepinnat, niin tuolla oli vähän jotain pientä halkeamaa ja tuolla. Pitää ne korjata ja sitten pääseekin tän ulkopuolen kimppuun. Tässä onkin kivaa työmaa. Saa laittaa useamman kerran pakkeliin. Mutta joo, eiköhän tämä tästä.